device or any inconvenience this may cause. I don't need to hear all noisy. Damn. Yeah. Let's go back to temple later. Tervetuloa uuden videopariin ja tällä videolla me nyt tultiin Benkun kanssa risteilemään. Me ollaan 22 tuntia laivalla ja käydään huomenna sitten maissa pari tuntia. Ja, 22. Ensimmäistä kertaa kun Benkku on laivakyydissä. Ei olla aikaisemmin käyty tuossa Viron puolella yhdessä tai Ruotsin puolella. Mut joo, katsotaan mitä tullaan tekemään tästä päivän aikana ja mitä kaikkea saadaan aikaiseksi täällä. Ja joo, toivottavasti Benkulla on nyt hauskaa. Ja me tultiin kohtoon mimmejä. Siisti! Mitä tää tuli sännyks? Meillä on nyt tässä kaksi samanlaista sänkyä. Juostaan tässä ympäri kerroksia, mietitään mistä olisi paras kansipaikka, että näkisi, mutta mennään tuonne perään. Mistä maasta se löytyy? Amerikasta. Amerikasta? Okei. Okay. Kiitos. Ylläri, että mä saan mustan. No, mä annan sulle tämän. Kiitti. Oli hyvä. Aamupäivä oli aikamoista säätöä. Tuossa oli kaikennäköistä asiaa hoidettavana. Mulla oli Chaserin kansi oli tosiaan siellä koneistamolla. Kansiset jampalla. Se hoiti sen tosi mallikkaasti ja nopealla aikataululla. Ja se on valmiina noudettavaksi. Ja tosiaan nyt on keskiviikko. Keskellä viikkoa, kun me ollaan nyt laivalla menossa, mulla on kesäloma, niin sen takia me ollaan Benkun kanssa viettämässä aikaa. Huomenna olisi ajatus toi kansi hakee. Mä en nyt tiedä, tuleeko tää video ennen vai tuleeko toi koneen laitto video ennen, mutta ihan sama. Mennään nyt sitä mukaan, mitä tää nyt on. Mä tilasin uuden kansipahvin tosiaan ja se on matkalla. Se tulee vasta ensi viikolla, mutta tossa Toyota-ryhmässä kyselin kans ja sieltä Nikolta löytyi sitten Rantasalmelta pahvi. Ja mä sain sitten tosta yhden Benkun, eli yksi meidän asiakas ja tuttu tosta JDM Muusimaa piiristä nyt, niin Benkku lähti sitten hakemaan sitä kansipahvia sieltä Rantasalmelta. Ja sitten piti kansipultitkin saada nopealla aikataululla tällä viikolla, koska mulla on ajatus, että jos mä saan kaikki osat ja kannen valmiiksi, niin mulla olisi ehkä mahdollisuus niputtaa se auto ja saada lauantaina Japanin autojen tapahtumaan tuonne Porvooseen. Niin olisi kiva päästä siellä käymään, mutta jos mä menen sinne, niin mä haluan mennä Chaserille. Sitten Kuopiosta löytyisi ARP-kansipultit, niin sitten vielä soitin Benkulle, että lähtisikö se Kuopio kautta hakemaan. Ei, ei sulla. Mä en ole mennyt mihinkään. Joo, toinen Benkku. Ja kansipultit Kuopiosta ja sitten Kuopiosta tulisi Rantasalmen kautta hakea se pahvi ja toisi tänne Vantaalle. Tämmönen koko päivän mittainen reissu sitten siinä käytännössä, mutta osat saatiin. Iso kiitos sitten Benkulle. Ei Benkku sulle, vaan toiselle Benkulle. Ja saadaan auto toivottavasti nippuun ja lauantai tapahtumaan. Maata havaittavissa. Missä mä nyt olen? Oletko sisällä? Mä tein kukkaa.
Painettu numero 12. 12. Sitten... Oho! Täällä on kaikki maisemat ja mimme. Benkun lähti tossa. Yksi päivä hammas ja nyt se on tällainen. Ensimmäinen hammas lähti ja nyt heiluu toinen hammas. Tää on nyt heilunut viikon verran, ei oo lähtenyt näistä karkeista toi heiluminen. Niin, mutta nyt mä kokeilen paperia. Okei, kokeile. Se juksailee. Avaa sun. On hammas lähti. Ei varmaan lähtenyt. Huijat. En. Huijat. En. Älä huijaa mua. Näin. Se huijat nyt kaikki. Ne huijaan. No niin. Siellä se on vielä suussa. Siinähän se ilta-aika äkki on vierähtänyt, että kello on tällä hetkellä jo 10:10. Ja ollaan pyöritty, hyöritty, käyty kannella useat kertoi. Pyöritty laivaa ympäri ja mitä nyt tämmösen 5-vuotiaan kanssa tossa koko ajan meno päällä. Huomenna tosiaan mennään aamulla, kun herätään, niin lähdetään käymään tuolla maissa ja katsotaan, mitä saadaan aikaiseksi. Hyvää yötä! Joo, nyt herättiin uuteen päivään ja kello on aika lailla 8, kun pääsee tuosta laivasta ulos. Ja lähdetään vähän kiertelee tonne Tallinnan puolelle. Käydään nyt ainakin jossain kaupassa ja syömässä. Ja tuossa on luvattu sadetta heti pari tunnin päästä kunnolla, niin en tiedä, miten toi sade sitten vaikuttaa meidän liikkumiseen. Näillä mennään. Nyt tultiin takas tänne laivalle. Käytiin tosiaan vähän kävelee, pyörii, käytiin vähän kaupoilla ja ei nyt silleen mitään kummempaa tehty. Käytiin syömässä ja nyt tultiin tosiaan tänne takas. Kohta laiva tosiaan lähtee liikkumaan ja lähdetään takas tonne, tai tullaan takas tonne Suomeen päin. Muistakaa tilaa kanava! Kukaan kotiuduttiin tuossa 40 minuuttia sitten ja nyt on torstai-ilta ja mä oon Jason kippuun tuli tässä. Ja ajatus olisi, että laittaisi autoa pikkuhiljaa nippuun päin. Mä rupeen kasaamaan kanta tuohon paikolleen ja käydään sitten tuossa myöhemmin vielä läpi, että mitä kaikkea siihen tehtiin.